Niin. Koko videon. Mä huomasin, että tässä maassa on jotain meteä. Nimittäin tämmöstä. Tää menee rikki, kun tähän tökkäsin. Aika outoa. Siellä on kivikin. Oho, nyt se lensi. Aika omituinen. Tosi mega omituismaalta. Mitä ihmeen maata. Jos joku tietää, mitä tää maa oikein on, sit pitää kertoa. Koska mä en oo ikinä nähnyt nää omituismaata. Tosta toi vielä pitää repiä. Aika omituista. Tämmöstä maata. Ihan outoa. Ja sitä on ihan oho, kattokaas nyt. Mitä ihmeen maata tää tämmönen on. Kattokaa kun tää heittää. Se meni palasiksi. Moikka.